Haagahelia on suuri ammattikorkeakoulu ja meillä on 4 selkeää profiilia. Palveluliiketoiminta, myynti, yrittäjyys ja ammattikorkeakoulupedagogiikka. Ja palveluliiketoiminta viittaa vahvasti niin kuin bisnekseen. Myynti on juttu, mitä me ollaan tehty jo 10 vuotta. Ja yrittäjyys on tavallaan itsestäänselvyys. Jokainen haagahelialainen saa yrittäjyysvalmiudet. Ja sitten korkeakoulupedagogiikkaa tarvitaan enemmän kuin koskaan. Eli digitaalinen transformaatio ja muut jutut niin edellyttää, että asioita myös osataan opettaa. Ja me ollaan Suomen suurin kaikilla näillä edustetuilla alueilla. No me toivotaan, että opiskelija niin kuin löytää meidän profiilien kautta sellaisia juttuja, minkä kautta opiskelija itse saavuttaa oman unelmansa. Koko strategiajuttu niin on tehty erittäin vahvassa vuorovaikutuksessa yritysten kanssa. Eli kyllä työvoiman kysyntä, Suomen tulevaisuuden suunnat niin on vaikuttanut tosi vahvasti siihen, miltä Haagahelian strategia näyttää.